Jere Pöyhönen, Kääriä. Sopiiko ottaa lyhyet kommentit Ylen striimiin? Otetaan, mä varmaan myöhässä jo tuolta, mutta eiköhän sama konkurssiin mene. Nouset tähän ylös. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Mahtavaa itsenäisyyspäivää. Todennäköisesti olet linnan odotetuin vieras. Miltä se tuntuu? No, enpä edes ajatellut tolla lailla, että meikäläinen on joku odotettu henkilö täällä, mutta kiva, jos näin on. Ja kunnia päästä tänne ja käräs katsoa, mitä tuolla oikein tapahtuu. Elämässä on aika paljon muuttunut tässä vuoden aikana. Vuosi sitten susta ei tiennyt ihan hirveän moni. Sitten menit UMK:hon, voitit ylivoimaisesti Euroviisussa, hurmasit koko Euroopan ja maailman. Miten tässä näin pääsi käymään? Kai se on se vantalainen hulluus, mikä sit saattaa maailmalle ja muualle lyödä. Että lähdetään vaikka sillä, että se oli se sitten, mikä ja rohkeus vaan lähtee tekemään sitä, mikä on oma juttu. Kysyn eri tavalla. Pari vuotta sitten myit viiksikarvoja netissä ja nyt sitten... Mitä aiot sanoa presidentille, kun olet tänne asti päässyt? Jaha, pitkä matka on tultu viiksikarvoista kyllä, että en tiedä paljonkohan Sale tarjoisi meikäläisen viiksikarvoista, mutta en tiedä, varmaan aion vaan kunnioittaa tilaisuutta ja sanoa kiitos, että sain tulla ja hyvää itsenäisyyspäivää. Ihan perushommilla lähdetään liikenteeseen. Kaikki haluaa tavata sut tuolla juhlissa, kaikki haluaa ottaa sun kanssa selfieitä. Kenet sä haluat tavata? No, mä toivon, että pääsen mahdollisimman paljon tapaa loppupeleissä jengiä ja hyviä ihmisiä, että kyllähän se soutaja-kaveri on, Jari on sellainen kaveri, jonka mielellään haluaisi tavata ihan sen takia, että en ole ikinä kuullut, että kukaan tekee mitään tollasta. No kerro nyt Ilta-Sanomille ja Hesalle, jos sulla on aika nätti puku, niin avaa vähän, että millainen tää on ja mikä on tämän tarinan taustalla. No vielähän mä avaan, mitä tällä alta löytyy, se enempää, mutta no ei ole bolero tällä kertaa, että Teemu Muurmäki ja Elina Lari on suunnitellut tämän puvun ja kaikki kunnioitus ja kiitos heille, että he ovat myös boleron takana, niin ilman ammattilaisia niin ei olisi tällaista saatu aikaa. Tänä vuonna ei varmaan ole ollut juhlia, joissa ja kaikki on aivan huumassa täällä. Ei ole ollut juhlia, jossa Cha-Cha-Cha-kappaletta ei olisi kuultu ja todennäköisesti ehkä tänään kuullaan viimeistään jatkoilla jonkinlaisena versiona, niin miltä se tuntuu, kun joka paikassa sitä biisiä soitetaan? Niin, kyllähän se on ihmeellistä ja tällä lailla ei sitä oikein kerännyt vielä käsittelemään koko asiaa. Totta kai joskus mun pikkupoikana haave oli, että jossain baarissa se olisi oma musiikki, niin jos se nyt soi linnan jatkoilla, niin se on jo steppi ylemmäs. Sulla on ollut varmasti paljon ihania kohtaamisia tänä vuonna. Mikä on kaikista semmoinen mieleen jäänykin kohtaaminen? Kyllä se varmaan Sale on ja mä veikkaan, että tänään tulee se päivä, mikä jää varmaan aika isosti mieleen. Että en mä tällaista kuvitellut tuossa vuosi takaperin, että tulee mitään kutsua, mutta hieno näin. Netin syövereissä kerrotaan, että Jere Pöyhönen, joka Kääriä, niin että hänellä olisi tyttöystävää, niin mitäs vastaat näin huhuihin? En tiedä, onko kyseistä tyttöystävää tai poikaystävää tai mitä tahansa. En lähde omiin henkilökohtaisiin asioihin, en lähde tuomaan niitä julkisuuteen. Linnan booli. Sen mä lupaan, että se tulee olemaan, jos se on musta kiinni. Linnan boolia sanoi, että odotat eniten, niin miten sitten jatkoilla, oletko ottaa ehkä pina coladan? Katsotaan. Sitten varmaan ryömien hotellihuoneeseen, että eiköhän se sillä peruskaavalla mene tää ilta. Älä. Sinä olet tänään ehdottomasti yksi odotetuimmista vieraista ja kutsuvieraatkin haluavat täällä kohdata, mutta kenet sinä haluat täältä etsiä tänään käsisi? Kyllä mä heitin tossa jo, että soutajakaveri Jari, niin kyllä sen haluan mielellään nähdä täällä, että mun mielestä kukaan ei ole tehnyt Suomessa mitään noin hullua, että kyllä mun homma jää aika pieneksi sen kaverin rinnalla, että sen mä haluan nähdä. Mikä on kauneinta, mitä sulla on tänä vuonna sanottu? Varmaan, että olet tärkeä. Kuka sen sanoi? Niitä on muutama henkilö. Mitä? Yhteen yhdellä lauseella. It's crazy, it's party. Mahtavaa. Mitä sä sanoisit niille kaikille? Nyt on aika paljon ihmisiä, ketkä kuuntelevat sinua ja odottavat sun vastauksia kaikkiin näihin hyviin ja vähän huonompiinkin kysymyksiin. Mitä sä sanoisit sellaiselle tyypille, joka haluaisi toteuttaa unelmaansa, niin kuin hulluimmatkin? Niin mitä sä sanoisit tällaisena hienona päivänä nyt sille tyypille, joka ei ihan usko itteensä? No totta kai eka sanon, että mieti 2 kertaa, haluatko tällaiseen hullun myllyyn ja jos vielä toisen kerran sanot kyllä, niin sit vaan alat tekee duunia sen eteen ja kaikki on mahdollista, niin se oli mullekin ja niin se voi olla kaikille muillekin. Kääriä, kerro nyt, että kenen kanssa olet eniten tanssia? Sä oot kuitenkin tanssimiestä.
Behmi ei päässyt paikalle valitettavasti tai ei saanut kutsua, niin hänen kanssaan varmaan ei tanssita täällä. Et katsotaan, en ole ihan varma, että jos joku raskii mut ottaa tanssimaan, niin tsekataan. Behm on tuolla jatkoilla kämpissä kuitenkin esiintymässä. Niin no hänellä riitti sinne asti, tänne asti ei riittänyt. Katsotaan vuoden päästä. Ehdottomasti. Ihanaa iltaa, hyvää Itsenäisyyspäivää, kiitos tästä. Siis aikamoinen fanitapaaminen. Kaikki mediat täällä Kääriän kimpussa, mutta hyvä, että saatiin. Ja ministeri Elisabeth Rehn, ollut presidenttiehdokkaana, mutta myös YK:n alipääsihteerinä Bosnia-Herzegovina operaatioissa. UPin johtava tutkija Matti Pesu, Anna Puolisoinen sekä ministeri Jaakko Iloniemi tässä tervehti presidenttiparia. Ja Lasse Vireen juoksijasuuruus, 4-kertainen olympiavoittaja 70-luvulta Münchenistä ja Montrealista, kaatui 10 tonnilla München. Tässä vielä Vilma Murron upea punaista eleganssia. Tämä mies tuskin esittelyjä kaipaa. Rap-artisti Jere Pöyhönen eli Kääriä. Euroviisu 2 tältä vuodelta Liverpoolista. Cha cha cha. Kyllä, ja Kääriän puku tietysti illan odotetuimpia. Sen on suunnitellut Teemu Muurimäki yhdessä Ylen Elina Lairin kanssa. Ja nyt presidenttiä tervehtii Stig Bäcklund, vuoden veteraaniurheilija, siinä edellä hänen puolisonsa Ruth Beck. Meillä on täällä 2 tunnettua taiteilijaa, Kaija Kokkola ja Jere Pöyhönen, tutummin Kääriä ja Kaija K. Kaija, teille myönnettiin arvostettu Pro Finlandia mitali, mikä oikeastaan parhaillaan loistaa rinnassasi, onneksi olkoon. Mitäs tämä kunnia teille merkitsee? No, tämä on suuri kunnia saada tunnustusta työstään. Tämä on merkki siitä, että mä oon tehnyt jotain oikeita asioita suomalaisille ja suomalaiselle kulttuurille. Tästä on aika hienoa jatkaa eteenpäin. Jere, melkoinen vuosi takana. Sinä jos joku on todistanut, että rohkeus ja usko oma itseensä, niin se kantaa ja se kantaa hyvin. Miten sä kannustaisit muita ylittämään itsesi ja tekemään sitä, mihin itse uskot? No mun mielestä oikeastaan koko hommahan perustuu siihen. Tää on vaikea, siis mulla on tämmönen kaveri tässä vieressä, mä rupean tässä jotain oppeja antaa. Mutta mä oon sitä mieltä, että ottaa ensimmäisen askeleen ja lähtee sille polulle, mikä jopa pelottaa. Ja silloin kun sä kohtaat sen pelon, niin sä et kohta enää pelkääkään tietyllä tapaa mitään, vaan sä haluut vaan lisää. Et mun oppi on vaan, että rohkeasti kokeilemaan asioita. Jos sulla on vahva intuutio, vahva fiilis jostain jutusta, niin usko siihen juttuun. Tee töitä se eteen, se ei pelkää uskonvoimalla tuu, mutta sun pitää tehdä töitä se eteen ja mennä sitä kohti. Ja mitä sä ajattelet sun pään sisällä, se on pelottava vahva. Entäs Kaija, onko ajatuksia? Mä oon sitä mieltä, että rohkeita esivuvia tarvitaan. Ja mun mielestä suurin rohkeus on katsoa itseään silmästä silmään ja mennä kohti totuutta. Ja siitä lähtee se rohkeus toteuttaa omia unelmia. Näen sen. Tässä Mahtavaa. Pakko sanoa sen verran, että huomasin, että on vähän runollisuutta ja sit on jotain. Hei, kiitos paljon teille. Ihanaa itsenäisyyspäivää. Nauttikaa. Aivan. Tässä yksi illan odotetuimmista vieraista, Jere Pöyhönen alias Kääriä. Mikä fiilis? No mikäs tässä? Iso kunnia päästä isoon taloon niin sanotusti. Että odotuksesta korkealla. Et kompastunut? Vähän pelkäsin, mutta ei lähtenyt alta. No, tuliko mitään sanottua presidenttiparille? Mä kyselin Salet vähän, että milloin tulee keikoille, että kuulemma kaveri odotti ensin, että tuunko mä linnanjuhliin ja toivotaan, että se tulee seuraava kerran sitten meikäläisen keikalle. Vuoroin vieraissa. Todellakin. Kerro vähän tuosta asusta, siinä on aika komeet olkapäät. Joo, tää iso kiitos Teemu Muurimäki ja Elina Lario, jotka tän suunnitteli, eli samat kaverit, jotka oli Boleron takana, että lähdettiin haken vähän myös taas sitä hartioihin leveyttä, että kun muuten on niin pienet hartiat, niin jotenkin sitä egoa täytyy boostaa. Mut kiekkoilijalle toi sopii. Joo, reidet pian kun saataisiin vähän isommaksi, niin taisi täydellinen. Kyllä, mut hei Seppo, saat sä vähän kameraa alaspäin, nähdään koko asu. Pystykö pyörähtämään? Näin. Takapäinkin, joo, wow. Mahtava asia. Kengäs on koristettu ja siellä oli selässä semmonen kiva tukki. Aika monen sotisopa. Kyllä. Itse asiassa kengät oli alun perin mietitty Euroviisu-finaaleihin, mutta tapahtui mitä tapahtui vihreällä värillä, niin jätettiin nämä pois. Aika hyvä finaali tääkin on niille. Mitäs täällä on paljon ihmisiä? Sä oot varmaan yksi ehkä eniten kuvatuimista, tarkoitan vieraiden suhteen. Ne haluaa ottaa sun kanssa selfieitä. Kenestä sä otat selfieitä tänään? No mä on pakko sanoa, että mä en ole tänä vuonna todennäköisesti kenenkään ottanut selfieitä, paitsi kummitytön kanssa. Että
Ehkä jos soutaja Jarin kanssa sais kuvan, niin se voisi olla tämän vuoden se juttu. Soutaja Jari kuulostaa oikein hyvältä. Mikä biisi tähän iltaan sopisi? Wow, nyt on paha. Mitä mä heittäisin? Moottoritie on kuuma. Pelle miljoona. Meinaat sä napata mikin tuolta? En. Kyllä tänään nautitaan vaan näistä antimista ja unohan hetkeksi sen musiikin ja kaiken muun. Kiitos. Kärjä. Kiitos paljon. Ja nyt sai vieraan, jota on kaikki odottanut tänne näin, Kääriä. Upea asu. Mistä se on peräisin? No hei vaan ja hei, hyvää itsenäisyyspäivää. Tosiaan tää on Teemu Muurimäki ja Elina Larion suunnittelema puku. Turolta saatu puku ja oliko Sonja vielä sit siinä, en muista sukunimeä, mutta oli ompelemassa tätä, että samat tyypit, jotka on ollut Boleron takana, niin on myös tämän hoitanut. Mutta vihreitä ei ole muuta kuin kynsissä. Joo, me päädyttiin vähän tälleen, että kunnioitetaan kumminkin tapahtumaa, ettei lähdetä ihan sooloilemaan, että se on tuolla lavalla musiikissa eri asia toteuttaa härskejä ajatuksia, mutta tänne kun tulee, niin jonkunlainen pelisilmä täytyy olla. No mietitään, vuosi sitten sä katsoit Linnanjuhlia kotisohvalla, nyt sä oot itse täällä näin, niin mitkä on tämän vuoden 3 käännekohtaa? 3 käännekohtaa? Vau, kyllä se varmaan se UMK ja Euroviisut ja tämä. Ai tämä ei tule muuta mieleen. Kyllä tässä on niin paljon tapahtunut asioita, että joutuu hetken olla lomalle, että muistaa kaiken, mitä tämän vuoden aikana on tapahtunut. No miltä susta tuntuu, kun sä omien sanojen mukaan oot tavallinen Jere Vantaalta, mutta nykyään esiinnyt isoille yleisöille, sun mainokset pyörii televisiossa, niin mitä sä teet siellä kotisohvalla, kun sä näet oman mainoksen? No, en tiedä, onhan se omanlainen juttu. Toisaalta tää on vaan elämää, ei tää ole lopulta sen ihmeellisempää, että on se naama siellä tai ei, niin meikä jatkaa mun elämää. No viime keväänä Suomi oli vihreä, kiitos sinun. Mutta oliko se vihreä alkuperäinen suunnitelma, tuliko se sulta, että okei, vihreä bolero? En voi ottaa kunniaa tästä tietenkään itselleni. Että mulla oli alkuperäinen väri keltainen, mitä rokkasi jo monta vuotta ennen tätä niin sanotusti vihreätä aikaa. Että kyllä tää tuli sitten UMK ja yleensä sieltä puvustamon puolelta se idea sitten, että kokeillaanko tällaista väriä. Ja mun mielestä se onnistui aika hyvin ja halusin myös semmoisen värin, mikä herättää huomioon. No sulla on iso fanilauma Suomessa ja ulkomailla, niin mikä on erikoisin fanilahja, minkä sä oot saanut, tai onko joku kenties tatuoinut Kääriän kuvan johonkin ihonsa? Tatuointeja itse asiassa niitä on hyvin paljonkin nähnyt, kaikenlaisia biisin nimiä, biisien tekstejä, meikäläisen naamaa, Kääriän logoja, että kyllä niitä on pilvin pimeä kyllä jengi tuolla ottanut, että aika moistaa. En ajatellut, että tässä näin käy. Totta kai mulla oli usko siihen, että tästä tulee hyvä juttu, mutta makeita juttuja totta kai noin ja tulee semmoinen fiilis, että jotain on tehty oikein. No moni odotti tietenkin sun puvun väriä, myös odotti sitä, että tuutko sinä yksin tänne linnaan. Niin minkälainen päätös oli tulla yksin nyt tänne näin? No hei, yksin totta kai mä edustan täällä Kääriää ja niin sanotusti vihreätä, vaikka nyt ei vihreätä päällä, niin kyllä mä yksin teen sen ja se on mun naama ja mä haluan pysyä ainoastaan tässä mediaa esillä, että kaikki niin muut vierellä olevat ihmiset meikäläisen elämässä, niin niitä ei tarvitse tänne. No meinaanko paidaton riehuja lähteä tänään kämppiin jatkoille? No katsotaan. Kyllä mä vähän suunnittelin. Katsotaan miten toi booli sitten oikein iskee naamaan täällä niin sanotusti, että päästäänkö sinne asti. Mut odotatko kuulevas täällä linnassa cha-cha-chaan? Parempi kuin ei kuultaisi. Hei kiitos paljon, ihanaa itsenäisyyspäivää. Kiitos, sitä samaa. No niin, siinä sitten kaksi idolia tapaa toisensa. Mahtavaa. Miten matka meni? Hyvin meni. Se oli kyllä. Onko lihakset ei, kaikki on kadonnut ja mitään ei ole tullut takaisin. Onko näin? Eikä tulekaan vai? Ei se haittaa. Fiilikset on ihan huikeet ja ne alkoi siellä puolessa välissä menomatka, kun kuulin eka kerran cha-cha-cha, kun mun soitin perheelle satelliittipuhelimella vaimoni Heidi. Soitti, että nyt on Suomella sellainen edustaja, että ei ole mitään, niin kuin oksat pois ja kuuntelin siellä mua, tää on mahtavaa. Siis sä kuuntelit siellä, kun sä olit samaan satelliittipuhelimella suoraan silloin, kun oli karsi. On se härski. Kysytään hei Käärä vielä, mitä sä sanot miehelle, joka soutaa Atlantin yli yksin ja takaisin? Niin, mitä sä ajattelit, että sä kuulit tästä?
Ei, siis mä olin, että tää on jotain unta, tää ei ole totta silleen, että jos jengi hypettää Kääriää, niin kyllä mä sanon, että täällä on todellinen sankari. Niinku, jumaleissa, mä en jaksa edes niinku 5 metriä soutaa. Mä palaan jo ankkurinkaan takaisin kotiaan, että tässä on mies isolla ämmällä. On Taskan aika kova mies, eiks vaan? Tää on legenda ja ilmiö, tää on niinku ihan mieletön, ei niitä sanat kuvaile. Että. Jari Saario tosiaan palomies ja Atlantin yli ja takaisin soutaja. Palumatka vähän jäi vajaaksi, mutta sanotaan näin. Se olisi nyt pakkasten takia loppunut Etelä-Ruotsiin, se Cuxhaven oli hyvä paikka lopettaa ja siellä oli myöskin upeita kokemuksia, näkyy valaita, kun soitettiin vähän cha-cha-chata, niin valatkin tuli kuuntelee. Niin. Ryhävalatkin tykkää. Jari, mä oon itse kävellyt Helsingin keskustasta Porvooseen kerran, sen 50 kilometriä. Mä olin aika rikki, mutta niin kuin mä sanon, että se ei ole varmaan mitään. Mikä saa ihmisen soutaa Atlantin yli? Puhutaan nyt eka siitä, että yleensä yli, ei edes siitä, että tullaan takaisin. Mutta mistä tämä idea lähti? Mikä tämä juttu oli? No me luettiin lehdestä ja sitten vaimo sanoi, että susta olisi tekemään toi ja lähden vaan sinne, että en tiedä sitten mikä syy vaimolla siihen oli sitten. Vaimo lähetti sut matkaan? Joo, kyllä. Ja se täytyy keskustella varmaan kotona vielä tästä hommasta. Niin, tää oli oikeastaan itselle haaste. Ja sellainen. Mitä kaikkea sä näet? Sä mainitsit valaat, jotka tykkäsit cha-cha-chasta. Oli sitten ryhävalaita tai maitovalaita, sinivalaita, en mä muita valaita tunnekaan. Niin, mitä muita eläimiä sä näit siellä? Ei ne valaat tykkännyt, ne rakasti sitä cha-cha-chata niin kuin koko maailma. Oikaisu! Niin. Ja elämää. Ja takas tullessa oli niin kova usva koko ajan, ettei siellä nähnyt 200 metriä enempää, niin siellä oli vaikea nähdä, mutta nämä valaskokemukset oli hyvät ja onneksi löytyi oikea biisi, niin mä sain bongattua ne ja niitä ihmiset pelkää ja purjevedet varsinkin, kun valat hajottaa niitä, mutta ne tiesi, että näin hyvällä musiikkimaulla ja tullaan Suomesta, niin annetaan tonne ja olla rauhassa ja sukelletaan vaan ali siitä. Jere tässä aikaisemmin sanoi, että nyt on pieni breikki, olisi niinku loman tarpeessa mies, niin olisiko se Jari suositella tuommoista ehkä Atlantin yli soutua, mutta vaikka niinku Viroja takaisin, olisiko se hyvä rentoutumismuoto? Mä veikkaan, että kuule se on Jartsa, joka tulee hakemaan mut sit sieltä, että kellukkeethan mä tohon hommaan tarvii, että niin kuin mä sanoin, niin mulle ei riitä tollaseen hommaan, että siis makea homma, minkä teit ja silleen, mä en tiedä näit se koskaan, mutta tuolla TikTokissa tuli laittaa sulle viestiä ja toivottaa tsemppiä sulle. En tiedä, hukkuko sinne kaikkien muiden fanien joukkoon ja mä olin se yksi fani siellä. Se on nyt ollut niin, että sinne on tullut niin paljon viestiä ja mulla on ollut vähän kirjautumisvaikeuksia tuonne someen. Mutta mä ei varmaan hirveän hyvin siellä toiminut. Mutta nyt mä oon pari päivää ollut ja kyllä mä etin tämänkin viestin. Tää on ollut niinku huikea kunnia, jos sellainen on laitettu. Kyllä se on siellä. Kääriä on sanonut, että hän ei mene enää Euroviisuihin uudestaan. Onko tää sellainen juttu, Jari, kun sä oot nyt soutanut tämän homman, sä oot niinku tehnyt sen, mitä kukaan muu suomalainen ei varmaan tule koskaan edes yrittämään, voisin kuvitella. Niin mitä tämän jälkeen? Oliko tää niinku tämmönen once in a lifetime, ei enää vastaavaa vai onko sulla mielessä joku uusi temppu? En mä tiedä, onko temppu oikea sana edes? Kyllä se sellainen niinku retki on, mikä toi oli ja kyllä uudet retket on jo suunnitella, että siinä vaiheessa kun vene on sun laituriin, niin piti alkaa jo miettiä, että mistä löytyy yhteistyökumppanit sitten vuodelle 2025 sinne loppupuolelle ja silloin on tulossakin todella huikea matka, jos siihen vaan löytyy kumppanit. Että... Minkälaista kumppania, olisiko se toi Pöyhösen Jere? Mä lähden rahoittaa ihan mitä tahansa sanot vaan. Toki mun täytyy ne rahat hommaa jostain. Mutta keksitään yhdessä joku liikeidea. Ja jopa mä lähden messiin sinne sit. No niin, mahtavaa. Mitä nyt kun Kääriän niin kuin suurin haave tällä illalla oli tavata Jari Saario, ja ehkä tämä tunne oli niin kuin molemmin puolinen, kun teitä kattelen. Niin miten tämä ilta jatkuu tästä, ja menettekö te ottaa nyt tanssilattia haltuun? No, mä osaan vaan cha-cha-chata ja siitäkin vaan 70% unohtuu askeleista, mutta mennään niiden 30 kanssa. Joo, ja ekahan me Jartsan kanssa haetaan boolit. Ja sen jälkeen katsellaan liikkeet. Se helpottaa ilmeisesti. Eiks niin? Joo. Jari, miten se cha-cha-cha, miten se meni se tanssi? Sehän on härkätaistelijatanssi, että siinä on vaan asenne ratkaisee. Että... Hyvä. Kääriä, Jari Saario, oikein paljon kiitoksia. Hyvää itsenäispäivän iltaa. Miljoonat kiitokset ja hyvää itsenäispäivää. Siitä samaa, kiitos. No niin, siinä oli sellainen veljeskaksikko. Nyt voi jopa sanoa, kun että linnanjuhlat yhdistää, niin nyt saatettiin nähdä uuden ystävyyden alkulaukaus. Hei, kerro tähän alkuun, sä oot aikamoisia juttuja kokenut tässä vuoden aikana, mutta saatko minkälaisia tipsejä tänne linnanjuhliin, että miten olisi hyvä toimia ja mennä ja touhuta?
No ainakin se sanottiin, että boolia kannattaa maistaa. Että se on nyt ainakin ensimmäinen tämmönen, mitä tulee mieleen. Onko sulla mitään fiilistä siitä, että minkälaiselta se maistuu? Oletko sä mitään tiennyt etukäteen ottanut selville? Kuulemma pahalta, mutta petollinen on. Täällä on oikein hieno tällainen sisustusmeininki ja meikä dikkailee kivoja pylväitä ja kulta komistaa tätä mestaa. Et hyvä meininki ja ihmiset on ihania täällä. Onko se ollut kiirettä? Onko kerennyt ihan juhlia ja syödäkin täällä? Syödään ei, mutta pari lasia boolia on kerennyt ottaa. Tällä itsenäisyyspäivänä niin ehkä myös vähän vaikea, mutta 3 suosikkiasiaa Suomessa. Oi. Mä sanon, silloin kun talvi on oikein viimeisen päälle, niin talvi pääsee laskettelee. Sit mä sanon Vantaa. Ja sit mä sanon Suomen musiikki. Das Kääriä have brother, yes, I have 2 brother. Yes. Lilla brother and big brother, yes. Where does Kääriä live? Vantaa, place to be. Why is Kääriä so popular? This is a hard question because I have to answer. I say because it's me. My hairstyle, my outfit, everything. Yes. How old is Kääriä? Is that 30? How tall is Kääriä? I think 169. Small man. What does Kääriä mean? Kääriä mean, you know, gambling. Gambling, you rollerman. Yes, very good. Is Kääriä married? Not yet. Who is Kääriä? Kääriä, it's me. Are you? Hyvä. Mitä mieltä siitä, että nämä on eniten googlatut kysymykset susta? En kyllä tiedä. Kyllä, no joo, kaikkea ne ihmiset haluaa tietää. Haluatko sanoa terkkuja? Kelle me laitetaan terkkuja? Svenska Yle. Hei, Svenska Yle, se on Kääriä. Ja heter Kääriä. Joo, terveisiä sinne ja pratar svenska. Pelkkää rauhaa ja rakkautta ja hyvää joulun odotusta ja itsenäisyyspäivää.